No joo, tultiin mun mielestä peli tosi hyvin. Eka erä, okei, muutama aika paha maalipaikka omiin, mutta noin tuommoinen kokonaishallinta ja kova työmäärä mun mielestä oli meillä, mutta voi olla tietenkin pelitaktisesti, että miten Tepsi sen halusi menevän, mutta kuitenkin sitten se toisen erän maali siihen alkuun, niin kuin meidän vanhimmat pelaajat kuitenkin, Nestori päästi sen menen, niin se oli kyllä henkisesti aika kova isku, koska joukkue nyt ei muutenkaan ihan suurimmalla itseluottamuksella pelannut. Ja se ei ollut hyvä erä ollenkaan, ja sitten myöskin tuo kolmannen erän alku taas oli kysymys näistä meidän niin sanotusti profiilipelaajista, mikä pitäisi kantaa tätä joukkoa. No, tietty hattu heille sitten siitä, että mä en ota kantaa niihin jäähyihin, tai se vihellys oli joka tilanteen jälkeen niin kova, että joku meni varmaan väärin ja joku oikein, mutta saatiin se maali, niin kyllä se meidän peli avasi, ja meillä niin kuin virtaa oli pelata se peli loppuun asti, mutta ei se nyt rentoa vieläkään. Oltiin onnekkaan tuossa lopussa ja saatiin vähän ehkä enemmän mitä ansaittiin täältä, mutta kyllä meillä kelpaa tässä kohtaa kaikki. Että tiukkoja pelejä nämä on illasta toiseen ja varsinkin sitten kun niitä voittoja ei tule eikä onnistumista, tuo maalinteko tuntuu olevan niin kuin todella vaikeaa. Ei se ihan noin vaikeaa kyllä saisi olla, mutta josko se nyt avaisi tästä hiukan, se on ainakin valmentajan toiveissa. Ei muuta, kiitos. Joo, kyllä se meni ensimmäiset vajaat 50 minuuttia, niin meidän kaavan mukaan erittäin hyvin tuo pelaaminen. Kyllä me sillä lähdettiin vähän niin kuin tiedettiin Kalpan liikkuvuus ja heidän tekeminen kiekon lisänä, niin kyllä me lähdettiin sitä myös niin kuin ajattelemaan sitä puolustuksen kautta ja mun mielestä me pystyttiin estämään heidän tekeminen erittäin hyvin. Sitten päästään 2-0 johtoonkin ja näytti, niin kuin, että tämä homma niin menee niin kuin pitäisikin mennä. Sitten tulee siinä erään puolivälissä niin naurettava jäähy. Eihän näitä saa selitellä millään jäähyillä. Tuomarithan koskemattomia istuvat niillä pilvenreunalla herra huomassa. Mutta kyllähän se oli naurettava se jäähy. Herran Jumala, maalivahin alueella seisoo mies ja meidän mies käy pukkaamassa sen pois, niin hän antaa kakkosen. Se on tietenkin hyvä, että jotain vihelsi siinä välissä, kun näytti, että kaikki aika menee siihen, kun käy Kapasen kanssa juttelemassa joka ikinen vaihto. Toivottavasti jokainen nimmarit siltähän sai, niin ovat erittäin tyytyväisiä. Mutta tämähän on sitä liiton kotituomaristrategiaa, että tuomarithan näyttää aina pirun hyviltä, kun ei anna yhtään jäähyä vierasjoukkueelle, antaa ne kotijoukkueelle, niin kaikki on mennyt hyvin. Toinen maali, Enkreen kiekko putosi selän taakse, se oli kämppelillä jo lavassa, mutta kun toinen pakki heittäytyikin yhtäkkiä ja työnsi sen sisälle, siitäkin oltaisi siinä selvitty. Että kyllä tässä oli niin vähän semmoisia ihmeellisiä sattumuksia. Sitä ei käy yhtään kieltäminen, että Kalpa oli hyvä tänään, eihän sitä pääse mihinkään, mutta kyllä meillä näitä maalin tappioita, kun tässä on pötkö on tullut, niin jokainen peli on ollut voitettavissa. Se on vaan harmi, että se aina johonkin ihmeelliseen juttuun sitä kääntyy. Mutta niin kuin se eka 50, niin mä oon kyllä erittäin tyytyväinen tuon joukkueen tekemiseen. Harmi vaan, että se sitten sössittiin tuolla viimeisellä kympillä.